tämähän on mainos. Onkohan virsien laulaminen nyt kumminkaan tähän tilanteeseen sopivaa? Armeijan krateisti haluaa kieltää suvivirren! Ei kun siis, älkää nyt pillastuko minä vaan sitä, että kun tämä on mainos, että onkohan tämä nyt sovelias tilanne laulaa virsi? Okei, laulakaa, jos se kerran teille on niin tärkeää. Tampereen vapaa-ajattelijat järjestää jälleen kerran avoimen uskomatonta, mutta totta seminaarin 27. syyskuuta kello 13 alkaen Työväenmuseo Verstaan auditoriossa Väinölinnan aukiolla. Tällä kertaa teemana on uskonnottomat koulussa. Aihetta käsitellään niin koululaisen kuin vanhemman ja opettajakunnankin vinkkelistä. Paneelisteina vuoden 2014 seminaarissa ovat Kirkon tutkimuskeskuksen tutkija Kimmo Ketola, uskonnon ja filosofian lehtori Tuovi Pääkkönen, Latokartanon peruskoulun rehtori Satu Elo, filosofian ja elämänkatsomustiedon didaktiikan yliopiston lehtori Eero Salmenkivi ja rohkeana lukiolaisena tunnetuksi tullut Sofia Nykänen. Tämänvuotisen paneelin tulee vetämään näyttelijä Eppu Salminen. Seminaarin koko ohjelma ja muut lisätiedot löytyvät osoitteesta vapariseminaari.com. Tervetuloa!